Jaha, komea keli. Komea keli puuhastella tämän kanssa. Tepsukka pettää aina. TPS siis. Kokeillaan, että vaihdetaan se, jos tää lähtisi käymään paremmin. No niin, eli Anturihan sijaitsee. Jaha, mulla hajos. Tai hyytyi tämä tuossa. Eli Anturi sijaitsee tuolla. Täytyy sanoa, että aika paljon tässä on vielä opeteltavaa, että milloin mitäkin kautta kannattaa mihinkin mennä, kun tämähän pääsee huomattavasti helpommin täältä kautta. Aha, mun lamppu. Siellä on tuolla noin. Tossa. Nyt on kyllä niin paskanen toi kiinnityspinta, että vaikka ei sillä varmaan mitään merkitystä ole, mutta putsataan kuitenkin. Täytyy sanoa kyllä, että aivan perseestä vaihtaa tuokin anturi tähän vehkeeseen. Tää ei oo kyllä niinku tehty ihmisten huolettavaksi tämä. Mennään tänne alle ja siellä on näköjään vähän Kampiokseli Stefan falskaakin, mut tossa on Kampiakseli asentotunnistin. Se tarvis vaihtaa. Siihen pääsee aika mukavasti käsiksi. Onkin mielenkiintoinen tommonen palkki. Selkeästi muotoitu tollain, kun jos ajaa johonkin, niin se ei heti ole äkkipysäytys, jos se sattuu olemaan toi 3 senttiä vaan liian korkea. Just jos se on 5 senttiä, niin kyllä se sit jyssähtää siihen. Ruosteinenhan tää on täältä. Tämmönen pintaruosteinen, mutta kaikki nivelet näyttää kyllä olevan sillä lailla, että on pidetty rasvoissa. Näissähän on hyvä, kun näissä on noin rasvattavat nivelet. Ei. Se olikin löysä. Milläs toi klipsi lähtee tosta? Sekin lähti aika mukavasti. Vähän se näyttäisi olevan. No niin, lähti se. Piti ottaa pari kättä vaan käyttöön. Siellä on uusi menossa paikalla. Hiukan laitoi rasvaa, että meni se O-rengas siitä. Katsotaan se vielä vaikka tosta vanhasta. Joo, ton merkkinen on toi uusi ja tässä on nyt tää vanha. Siellä on O-rengas. Voihan olla tietysti, no jaa, en tiedä. Voi se olla, että ei mulla Stefan siellä vuodakaan, että se voi olla vaikka tämänkin O-rengas, kun on sieltä vuotanut. Todennäköisimmin kuitenkin Stefan toi näyttää aika puhtaalta tuosta O-renkaan jälkeen. Tuossa nyt on jotain vähän. Mä olen sitä näpelöinyt jo. Kuvataan vaikka
No niin, lähti se sitten käymään, mutta nyt on se tilanne, että täytyy käydä jossain luetuttamassa, että mitä se sanoo piuhan päässä, mikä siinä voisi olla.